Radio Klassikin tämän päivän taiteilija vieraana on ehkä parhaiten Angry Birds -pelin musiikin säveltäjänä tunnettu Ari Pulkkinen. Ari on meillä langan päässä. Huomenta, Ari. Hyvää huomenta. Mukava, että pääsit näin puhelimen välityksellä vieraaksi. Ihan aluksi mua kiinnostaa tietää, että millä tavalla sun musiikin tekeminen aikoinaan alkoi tämmöinen? Mikä oli se semmoinen ensimmäinen kipinä musiikin tekemiseen? Oikeastaan mun musiikin tekeminen alkoi sillä, että mä kävin pianokoulua nuorena 6-vuotiaasta eteenpäin. Ja mä en hirveästi tykännyt soittaa Bachia ja näitä muita. Olihan se hauska tietysti opetella, mutta mä halusin soittaa MacGyvereita ja tällaisia. Ja sitten yhdessä vaiheessa rupesin sitten itse säveltää siinä joskus 11 vuoden iästä, että sitten oli kivempi soittaa niitä omia tekeleitä sitten jossain vaiheessa. Eli pianosävellyksillä aloitit, mutta ymmärsinkö oikein, että siirryit sitten pian tämmöisen niin kuin tietokoneen musiikin pariin? Joo, kyllä siirryin tietokoneen musiikkiin heti, kun löysin sellaista tietokoneohjelmaa tuossa 12-13-vuotiaana Amigalta. Kaverilla oli tällaisia trackeriohjelmia, millä pystyi tekemään musiikkia aika halvalla ja helposti ja nopeasti. Ja ihastuin tähän sitten ihan täysin ja sitten hankin kotiin sellaisen tietokoneen, jossa pystyi sitten kans säveltää ihan itse kaikki, koko biisin. Ja se oli niin kuin aivan mahtava elämys silloin, että niin kuin suht halvalla pääs säveltää ja tekee kokonaisia biisejä ihan itse. Tämä yhdistää siinä tapauksessa meitä kahta, koska minäkin olen oman musiikkiurani Amigalla aloittanut näillä tracker-ohjelmilla. Ai, ai, ai. Amiga oli, siis Amigasta sen verran kuulijoille täytyy kertoa, että se on yksi näistä kauneimmista, paras soundisista tietokonesysteemeistä, mitä on aikoinaan tehty. Eli siinä oli loistava äänipiiri ja erittäin hyvät tuollaiset soittimet, millä pystyi sitten säveltämään. Se oli kieltämättä kyllä aikanaan hyvin monipuolinen laite. Mutta mites sun muusikon ura sitten jatkuu, että tää lähti tämmöisestä hyvinkin harrastuspohjalta, mutta missä vaiheessa siirryit sitten ammattilaiseksi? Joo, tosiaan niin sanotaan nyt, että 7-8 vuotta harrastelin ihan omissa oloissa ja en juurikaan julkaissut mitään biisejäkään. Eli mulla on noin 100 valmista ja 300 sellaista ajatusta oli tehtyneen ja sitten oikeastaan yhden kaverin kautta sit löysin sen kaverin, joka oli tekemässä peliä vuonna 98 ja 99, niin tein siihen sitten musiikit, kun tuli puhetta, että mä oon tehnyt harrastukseni musiikkia. Ja sitten tosiaan, niin siitä meni 2-3 vuotta, niin mä olin sitten Frozen Byte Oy -pelitalon palkkalistoilla sitten muusikkona, äänisuunnittelijana sitten. Ja siinä välissä sitten oli kaikenmaista kokeilua ja edelleen harrastusta sen suhteen. Mutta varsinaisesti 2003 mä aloin tekemään ammatikseni näitä juttuja. Missä vaiheessa Ari Tunes, tämä sun firmasi, niin missä vaiheessa se perustettiin? Perustin Ari Tunesin 2008, eli se on nyt kohta 6 vuotta ollut kasassa. Että yksityisyrittäjänä tässä on 6 vuotta tehnyt pelipuolelle juttuja ja on ollut hauskaa, päässyt tekemään paljon tosi siistejä projekteja. Mikä sai siirtymään yrittäjäksi? Oikeastaan se, että halusin tehdä mahdollisimman paljon ja enemmän musiikkia. Kun yhden firman sisällä vaikka olikin todella loistavia projekteja, niin mä olin sitten part-time osa-aikainen pelisuunnittelija ja tuottaja, mutta mä halusin vaan tehdä musiikkia ja ääniä enempi, niin tämä oli se syy, minkä takia mä siirryin sitten yrittäjäksi. No puhutaan sitten tästä Angry Birds-musiikista. Niin kuin kaikki varmasti tietävät, niin Angry Birds on tällä hetkellä maailmanlaajuinen ilmiö ja käytännöllisesti katsoen olet tällä hetkellä yksi kuuluisimpia, ellei kuuluisin muusikko, mitä Suomen maa on tuottanut. Mutta miten sä päädyit? Se biisi, joka menee tididitti. Niin, kyllä. Mutta miten sä päädyit mukaan tähän Angry Birds-projektiin? Joo, mä olin oikeastaan, Rovi oli pyytänyt mua aikaisemmin tekemään pari projektia sitä ennen ja tosiaan niin tein sitten änkkäreihin musiikit siinä kesällä sitten ja
se oli sellainen mukava pikkuprojekti silloin tuntui ainakin, että, mutta siitähän sitten tuli pariksi vuodeksi hommia sitten vähintään, että se oli ihan hauskaa aikaa, että oikeastaan mä Angry Birdsin säveltämisen lopettelin vasta silloin, kun Lontoon Philharmonia orkesteri teki sen niiden versio, ja mun mielestä se oli vaan niin hyvä, että se oli vaikea lähteä parantamaan. Se on mun suosikki ehdottomasti. Tämä koko Angry Birds-projektihan, kun se on saanut uusia muotoja ja on tullut uusia versioita ja pelimaailma on laajentunut, niin siitä on tietysti ollut sulle teettänyt paljon töitä, mutta mitä kaikkea se ikään kuin säveltäjältä vaatii tämmöinen projekti, joka sitten lähtee moneen suuntaan kehittymään? Kyllä se vaatii sitä, että sitä originaali teemaa pitää pystyä sovittamaan erilaisiin konsepteihin ja teemoihin sitten, että esimerkiksi on ollut Angry Birds näitä season-jaksoja, ja niissä on ollut irkkuversioita ja on ollut pääsiäisversioita, jouluversioita ja tällaisia, niin sitten sehän on ihan, pitää pystyä niin kuin sovittamaan sitä omaa biisiä sitten moneen eri konseptiin. Ja esimerkiksi näitä sinematikkeja, mitä on ollut trailereita ja YouTube-videoita, niin aika paljon se vaatii sovittamistaitoja sitten. Ainakin minun korvaani kuulostaa siltä, että tämän tyyppinen työskentelytapa vaatii niin kuin valtavaa erilaisten musiikkigenreen tuntemusta, niin millä tavalla sä oot perehtynyt asiaan? Joo, kyllä. Mulla oli nuorempana sellainen, että mä haastan kavereita, että keksikää joku genre, niin mä teen sitä musiikkia. Ja siitä on ollut hyötyä tässä ammatissa, että mähän teen tosiaan ihan mitä tahansa. Ja jos en jotain osaa, niin mä otan sen haasteena ja teen sitä ja mahdollisimman hyvä. Ei siitä jäänyt koskaan kiinni. No millä tavalla Angry Birdsin tämä valtava menestys maailmanlaajuisesti, niin millä tavalla se on vaikuttanut sun työhösi ja siihen kysyntään, mitä sun töille on? Voin kyllä arvata vastauksen, mutta kerron nyt itse. Kyllähän se on se positiivinen asia tässä varsinkin markkinoinnissa ja siinä, että huomataan sitten tuolla kansainvälisesti, kun lähtee kyselemään töitä. Se ei automaattisesti tarkoita sitä, että pääsee duunailemaan, eli se ei ole kuitenkaan pelisäveltäjillä, ei Euroopassa ja Jenkeissä on vielä sellaista isoa boostia, niin kuin esimerkiksi Japanissa. Jos mä olisin Japanissa tehnyt tämän biisin ja Japanissa olisi julkaistu toi, niin mä olisin siellä kansainvälinen julkki siellä päässä, mutta kyllä se antaa niin kuin mahdollisuuksia tehdä isoakin projekteja. Ja sehän on tärkeintä, että se antaa mahdollisuuden näille kiinnostuneille sitten tutustua näihin muihin projekteihin, jotka on paljon isompia ja laajempia tietysti. No mikä on ollut semmoinen laajin teos, minkä sä olet säveltänyt? Kyllä se varmaan on Trine-sarjan musiikki. Sitä on 2,5 tuntia yhteensä kokonaan sävelletty siihen maailmaan. Ja se on ollut varmasti eniten niin kuin pulkkifaneja tulee näistä Trine-sarjan musiikkien perusteella, että se on ollut kyllä hieno säveltää Trineihin. Niin niille, jotka eivät tiedä, niin minkälaista pelistä on kysymys? Joo, tämä Trine-sarja on suomalaisen Frozen Byte-peliyhtiön tekemä fantasia-seikkailupeli, joka on ollut konsolipelinä Xbox, PS, PlayStationilla ja PC:llä. Ja se on kerännyt maailman mainetta ja erittäin kovia arvosteluja. Ja audiovisuaalisesti nimenomaan se on ollut tosiaan aika loistavasti kartalla tuolla kansainvälisesti. Onko, kun sävellät uutta musiikkia, niin onko sulla jotain tiettyä menetelmää tai metodia tai tapaa säveltää? Ideoita ei varsinaisesti tule ihan näin vaan, että mun sävellystekninen työskentely on sitä, että mä tarvitsen jonkun ajatuksen, mä tarvin jonkun vision jostain. Eli siis mullehan on todella helppoa siis just nämä pelit, koska ne on erilaisia konsepteja, erilaisia niin kuin ajatuksia siellä ja erilaisia tunnelmia. Eli mä tarvin sen tunnelman, mä tarvin jonkun sielun, mihin mä sävelän, joku konsepti. Eli mulla pitää olla joku aihe, mihin mä sävelän. Että jos mä lähtisin vaan soittelemaan tuossa pienolla jotain sävelysjuttuja, niin kyllä mä silloinkin keksin jonkun aiheen, jonkun tunteen siihen, mitä mä rupean säveltämään. Miten sä näet, että tämmöinen musiikkiteknologian kehitys on
vaikuttanut musiikin tekemiseen ja onko se vaikuttanut sun tekemisiin? Siis on todellakin musiikin tekemiseen vaikuttanut. Mähän en ole mikään loistava muusikko enkä mikään loistava nuotintaja. Kyllä se mulle on auttanut todella paljon siinä, että mä yleensä pystyn säveltämään musiikkia ja tekemään kokonaisia kappaleita tietokoneen avulla. Tietokoneethan ei itsessään tee juurikaan mitään. Ne vaan mahdollistaa lähes täysin oikeiden soittimien käytön sellaisessa ohjelmassa, missä pystyy säveltämään koko biisin. Niin kuin, mä sävelän itse koko biisin esimerkiksi koskettimiston kautta. Ja sitten soitan sen sisään ja sitten sitä edailen, editoin sitten myöhemmin. Ja kyllä mä käytän myös ihan live-soittimia sitten, kun olen itse sävellellyt ja tykkään oikeiden muusikoiden kanssa kovasti äänitellä sitten soittimen, koska se tuo aina lisää sielua siihen musiikkiin. Mä luin tuolta sun nettisivuilta tämmöisen pienen sitaatin, jossa kirjoitat vähän niin kuin kriittiseen sävyyn siitä, että miten musiikin tuotanto ja musiikkibisnes on, miten siitä on tullut tämmöistä niin kuin äärimmäisen kaupallista, eli suhtaudut varsin kriittisesti tähän kehityssuuntaan, mutta seisotko edelleenkin näiden sanojen takana? Tietysti siis musiikkia on ihan jokaiselle ihmiselle. En mä lähde tuomitsemaan sitä kaupallistakaan musiikkia, eli tällaista hittivetosta meininkiä, mitä sit on silläkin oma kuulijakuntansa, enkä tuomitse yhtään, mutta siis sellaisen niin kuin todella sielukkaan musiikin tällainen mediakasvu, ja muutenkin sellainen niin kuin klassisen musiikin ja tällaisen melodisen musiikin arvostus ei ole enää ollut niin suurta, ja se on vähän harmittanut mua, koska mä en oikeastaan jaksa hirveästi enää radioita kuunnella. Että kyllä se, niin kuin, no, ehkä osa johtuu myös omasta ammatistakin, että kun päivisin pyörittelee musiikkia ja ääniä, niin ei sitten hirveän kovasti kompressoitua ja kovaa musiikkia jaksa kuunnella. Tietysti kuulostan ehkä sellaiselta vähän 30 vuotta vanhemmalta kuin olen itse, mutta näin se vaan on. Kysyn vielä, että menestystä on tullut ja veikkaisin, että monet pelialalla tai miksei musiikkialallakin olevat ihmiset, jotka tämän tasosta menestystä saa, niin lähtisivät ehkä mieluummin ulkomaille tekemään töitä, mutta sä oot pysynyt Suomessa. Ja onko siihen joku erityinen syy vai pidätkö vaan suomalaisesta meiningistä? Kyllä mä oon miettinyt kovasti ulkomaille lähtöä, mutta itse on kovasti niin suomalainen ja tykkään Suomesta, vaikka täällä niin moni haukkuu tätä meininkiä, että valittaa moneen suuntaan, mutta kyllä täällä Suomessa on ihan viihtyisää olla. Kyllä niin kuin ammatin puolesta on joutunut kuitenkin matkustelemaan jonkin verran ja kyllä se niin kuin aina talvisin tulee mieleen, että hitto kun olisi jossain Espanjan rannikolla niin mukava olla, kun tätä sävelystyötähän voisi tehdä mistä tahansa, mutta Täällä on kuitenkin kaverit, täällä on niin kuin Suomen peliala ja aivan loistava meininki täällä on ja tosi tiivis yhteistyö ja hauskaa pidetään. Että kyllä se vaikuttaa aika paljon siihen, että vaikka siellä olisi mukavaa siellä jossain aurinkorannikolla tehdä hommia, mutta sitten se porukka, minkä kanssa tekee töitä ja ne eri porukat, mitä pelialalla on, niin niitä ei sitten näkisi. Ja kyllä se vaikuttaisi varmaan siihen, että Ei pysy sitten tavallaan sitten myöskään alalla samalla tavalla mukana, koska tämä pelimusisointi vaatii myös jonkin verran asiantuntemusta tästä itse pelialasta ja peleistä. Siinä ei pysyisi niin mukana. Mutta yleisesti ottaen, jos täältä Suomesta väliltä haluaa pois, niin täältähän pääsee aika nopeasti lentokoneella jonnekin viikoksi sitten makailemaan jonnekin. Ari Polkkinen, minä kiitän lämpimästi tästä haastattelusta ja onnea ja menestystä. Kiitos. Kyllä Ari Pulkkisen nimi tulee varmasti esiin tässä vielä tämänkin vuoden aikana. Mielenkiintoisia projekteja tiedossa. Uskallatko paljastaa enempää? No, voin sen sanoa, että on muun muassa tekemässä tästä peli- ja musiikkiteollisuuden yhdistämishanketta, mikä on myös Tekesin tukemana. Ja tähän sisältyy pari sellaista mielenkiintoista projektia, jotka tulee esiin varmaan tuossa puolen tai kesän mennessä sitten. Kovasti koitetaan tehdä sellaista kansainvälisesti menestyvää musiikkituotetta pelien kautta. Katsotaan, miten menee. Kuulostaa kiinnostavalta ja palaamme sitten
varmaankin myöhemmin tähän asiaan. Kiitos vielä haastattelusta. Kiitos kovasti.